väliin Jumalan rauhaa ja armoa. Mä lähdin nyt mä en aio tulla tässä helvetin alkoholikin halusin, älkään välitäkään tänne. Mutta asiat tulee tässä niin kuin ilmi, että mä haluan tähän alkuun sanoa, että mä oon senkin lukenut tyyneiset rukouksessa. Eli Jumala suokoo minulle tyyneyttä, hyväksyä asiat, joita en voi muuttaa, rohkeutta muuttaa, mitkä voin ja viisautta erottaa nämä toisistaan. Eli todellakin mä haluan tähän sanoa, että meillä on elävä Jumala, että olen esimerkki siitä, että en seisoisi muuten tässä ja todellakaan niin puhumassa ja mä oon käynyt asiat Jumalan kanssa läpi ja mä haluan lukea ennen kuin mä sen enemmän puhumaan asioista, niin tämähän nyt en tekstin teille kaikille. Ennen kuin tuomitset minun, pue kenkäni jalkoisi, kävele ne kadut, jotka minä olen kulkenut. Käsittele menetys ihmisistä, jotka olen menettänyt. Kestä kaikki tunteet ja tapahtumat, mitä olen kokenut. Kompasta jokaisen kiveen, johon törmäsin. Nouse aina uudestaan ylös ja kulje sama elämä kuin minä tein. Vasta sitten voi tuomita minut tai elämäni. Ja sitten mä haluan lukea tähän psalmi 42-5. Hartaasti minä odotin Herraa, ja hän kumartui minun puoleeni ja kuuli huutani. Hän veti minut ylös syvästä kuopasta, upottavasta liaista. Hän nosti minut kallioille, antoi lujan pohjan askeltani alle. Hän antoi suuhuni uuden virren kiitoslaulun Jumalamme ylistykseksi. Tämän kuulevat monet tuntevat pyhää pelkoa ja turvaavat Herraan. Hyvä on sen osa, joka luottaa Herraan. Ei etsi apua pahan voimilta, eikä käänny niiden puoleen, jotka valhetta palvelevat. Ja tosiaan, jos mä lähdin tätä todistusta tekemään, niin mä yritin koneella sitä kiertoa, että mä olin paperit, ja mä katselin ja mä mietin, että tästä tulee niinkö kirja, ja mä niinku stoppasin sen ihan niinku kokonaan, ja mä ajattelin siinä, että teinkö mä samalla kirjaa, ja jätänkö mä niinkö tulematta tähän puhumaan, ja mä ruttasin se homman sitten niinku kokonaan pois, ja mä nyt syy tulla tähän todistamaan, ja näette, ja ottakaa näistä selvää, mä yritän hakea tästä niinku asioita näin, yrittäkää kestää ja kuunnella. Ja nyt mennään niinku lapsuuteen, ja mä sanon niinku joka niinku tässä vaiheessa, miksi mun on vaikea nytkin seistä ja olla tästä. Kaikki pohjautuu hyvin pitkälle siihen, että mä olin koulussa, olin pahasti koulukiusattu. Ja mulle tulee nyt semmoinenkin tähän näin, että minun päälle heitetään kumia, papereita, välitunnilla syletään päälle, heitetään muurahaisia, toiset pitää kiinni, kusiaisia lapetaan selkää ja niin poispäin. Ja tämä on niinku mulle niinku vaikeeta. Ja mun koulumenestys oli sen takia, se ei ollut mikään kovin kummonen. Ja just se lapsuus oli se, että mun vanhemmat oli maalta, niinku kotoinen. He pukeutuivat hiukan erillä lailla, oli vähän omia persoonoita ja mulla oli erilaiset vaatteet kuin muilla. Ja sitten mua kiusattiin niinku vaatteista. Ja sitten isä on ollut isästä, kun hän ei oikein kuule kunnolla, ollut tukkimetsässä, vaan saanut yhdessä vain 9-vuotiaasta asti. Ja sotatorpana sitten tuolla Ruotsissa, ja ties mitä niin siellä kokenut. Ja siitä kiusattiin ja kaikkea niin tällaista. Ja mä niin salasin kaiken niin vanhemmilta hyvin pitkälti, ja mä urheilin. Urheilin niin tosi paljon, että mulla oli silleen lämpimät vanhemmat, että mulla oli sitä ruokaa, maksoivat harrastuksen. Harrastin jääkiekkoa, itsepuolustusta ja jalkapalloa ja kaikkea tällaista ja niin poispäin. Mä en sen enempää tässä rupea lapsuudesta puhumaan. Sitten tultiinkin tiettyyn ikään ja mitä mä nyt kerron. Tässä ei ole mitään ylpeiden aihetta, mitään hehkutettavaa, eikä mitään elvistelyä näissä asioissa. Eli mä tulin sen tiettyyn ikään. Mä rupesin liikkumaan erilaisten rikollisten kanssa enemmän ja vähemmän. Ja siinä tuli sitten aineet tuli kuvioihin ja mitä kaikkea siinä sitten tuntui aikana kanssa tekemään. Ne muistot, mä voin jotain tässä kertoa, ne muistot ei ole kovin
vieläkään niistä oikein päässyt, että olen Herran kanssa käynyt läpi. Se ei ole kovin kiva. Siellä, mä sanon tähän, siellä pitää olla, tai olla ja esittää. Mä oon herkkä ja ujo kaveri. Mutta siellä pitää sitä esittää tai olla ja aina sen tekee kova, että siellä pärjää. Se ei ole mitenkään edelleen, en halua hehkuttaa ylpeänä. Kun lähdetään hakemaan velkoja, ei ole torpeella. Siinä ei kauaa kestä, kun ovi on auki ja ollaan siellä talossa. Sormia poikki tai vastaavaa. Että esimerkiksi niin tämmöistä. Ja millä sitä niin rahaa tehdään? Sitä narrataan niin perin pohjin kaikkia. Siis on suurin piirtein niin parasta kaveria, että ne rahat saa. Ja esimerkiksi voin sanoa, että olen jäänyt asioista kiinni, sovittanut ne ja niin poispäin, että tehtiin rahaa, että me saatiin käydä Oulussa sillä matkalla autovaihto, 5 kertaa lattovaihto auto. Se ei tarvitse rako tulkin, aravan piikin ja autokäynnissä. Tänä päivänäkin mä tiedän, vaikka niissä on ajotietokoneet ja sun muut. Sä tarvitset tietokoneen, sä kytket ne sinne, niin silloin taas mennään. Ja niin poispäin. Ja sitten justiinsa, millä sitä niin rahaa niin tehdään ja tehdään niin tänä päivänäkin. Siellä moottoripyörä esimerkiksi, perämoottorit ja kaikki tällaiset. Oli tietty paikka, yhteydet, ne vietiin pressun alle. Ja ne oli siellä, ne haettiin, ne jatko matkaa. Sä sait sitten rahaa tai aineita. Itse sait sitten valita. Ja sitten mä sanon tähän. Eli yksi annos on liikaa ja 1000 liian vähän. Ja tästä aineiden käytöstä. Ja taas mä sanon tämän. Ei ole ylpeyttä eikä mitään. Mutta se on Jumalan suuri ihme, että mä tässä puhun. Mä sanon, että mä laskin näitä asioita silleen suurin piirtein inhimillisesti. Minimissä huumeita minä olen käyttänyt 15 000 annosta. Alkoholia, sitä määrää ei pysty laskemaan. Ja mä laskin tän, kuinka monta tupakkaa mä olen suurin piirtein polttanut. 270 000 kappaletta, ja se on pitkä tupakka. Mä laskin, se on 2,6 miljoonaa kilometriä. Että se siitä ja noista mä en halua sen enempää sitten puhua. Ja sitten mä voin kertoa, että mä oon jossain vaiheessa mulla oli, että ennen mä menen seuraavaan asiaan, että mulla oli pimeyden voimat, että mä kuuntelin saatavan paljon musiikkia vaiheessa ja kaikkea, mä olin sekoomassa ja niin poispäin. Ja sitten mä sanon tähän, että tuossa oli kovia paikkoja mulle. 2002 mun veli tapettiin, 2004 mun poika huostaan otettiin ja niin poispäin. Ja mä yritin laskea tuossa, mä itse, mun veljeni oli vuonna 2002, mä olin sen jälkeen pystynyt hautajaisiin menemään. Se oli 32. arkku, jonka minä laskin multiin. Ja en ole sen jälkeen kyennyt, että olisi ollut lukuisia. Että se ei kato tosiaankaan minkäänlaista, mistä perheestä tulee, onko isä lääkäri vai onko karvokasi. Siellä on joka lähtöön aineiden käyttäjiä. Ja sitten heidän lapsen. Esimerkiksi otetaan nyt tässä, että jotenkin sattumaan, että 2 vuotena peräkkäin, tänä vappuna ja viime vappuna, kuoli uskovaisten perheen, molemmat olivat poikia, molemmat olivat vähän parikymmentä, kuolivat yliannostukseen. Kun olen Facebookissa, niin siellä tulee vähän väliä tietoa, että joku on kaatunut. Voin sanoa, että 1-2, jos rupesin nimellistä aletaan lyhyellä ajallakin tuohon, niin sieltä lähtisi 200 nimeä. Että se on semmoista. Ja nimistä en rupea puhua, että voin sanoa, että ne aineiden käyttäjät, ne ei ole mitä mä nyt sen sanoisin, että ne ei ole niin sanottua sitä pohjasakkaa tai roskakusken poikea, eikä niin päin, niin kuin sanankin jo. Sitten siellä on käyttäjiä. Sieltä löytyy, mä voin sanoa nimistä puhumattomaan, sieltä löytyy lääkäreitä, lakimiehiä, televisiossa näyttelijöitä, yli se päivittää, mutta se siitä.
sitten mä en niistä halua sen enempää puhua, mutta sitten tämä usko on tullut, siirrytään niin kuin, mulla on sitten tuossa kiitosaiheetkin aika paljon, niin, mutta mennään nyt tähän uskoon tullut, mä en tiedä nyt tällaiset näin ja niin poispäin. Niin. Me muutettiin niin kuin Mikkeliin, se oli, niin kuin, se oli 2008, me ei oltu vielä naimisissa eikä mitään, ja se tapahtui siitäkin, että 2007 me oltiin lomilla täällä Mikkelin lähellä yhdessä mökissä ja me pyörittiin täällä kaupungilla, me ihastuttiin ja silloin itse asiassa mulla ei ollut kämppääkään ja vaimo asui Riihimäellä ja mä pidin siellä lepokotiin, että mä lepäsin siellä, latasin akkuja, lähdin radalla ja kävin taas lepäämässä ja niin poispäin. Mutta kumminkin muutettiin tänne ja siinä, että kaikki kääntyisi niin toisiin. Ja alkoholi oli siinä pohjassa mulla kuvioissa ja moisiossa olin joitakin kertoja. Ja sitten tuli niin lähdin taas Moisioon A-klinikan lähettäjällä 2009 syksyllä. No mä olin siellä, olikohan ihan semmoisen muistaakseni kuukauden pätkä, jos mä nyt tarkalleen muistan. Ja sitten sieltä lähti, odottakaa hetki. Lähti edes henkilö pois ja mun piti ottaa se kirja mukaan, jos joku olisi kenties mahdollista, että mä haluan lukea sen ja olisi saanut siitä itselleen jotain, mutta se jäi nyt pois. Niin. Kerto Kyösti Erkin korvasta. Se sanoi, että tässä on sulle Pekka kirja peruun. Se sanoi, että mä olisin ollut aiemmin kulmeja seurakuntaa ja asu täällä. Mähän en ollut pitkään aikaan pystynyt lukemaan kirjoja, mä en ollut keskittynyt, mua ei ollut kiinnostanut mikään. Sitten mä menin omaan koppiin, eli huoneeseen, ja mä luvin sen takakannan, ja se oli justiinsa päihteiden käyttäjä, hoitolaitoksessa mulla linnoissa ollut, ja sitten oli se, että tämä usko on tullut ja pelastanut, mä, että mikä tää, että mä annan tämän eteenpäin, että mä linkoon tämän jonnekin. En mä tällaista, en mä muutenkaan mitään kirjoja lue. Mä luin sen takakannan ja sitten mä lähdin röökille ja mä mietin sitä ja siis mä menin käymään, mä muistan ihan selvästi siinä kahvilla ja se jäi niinku mietityttää mua. No, sit mä ajattelin, että mä menen nyt koppiin ja sit mä olin jotenkin sen kirjan taas käteen ja mä luin taas sen takakannan. Sit mä olin, että koitetaan sen keskittyä tähän. No, sit mä niinku rupesin lukemaan sitä kirjaa ja se meni niinku mukana ja aika paljon, niin, tai olikin paljon niin samaa ja kaikkea, ja mä luin sen läpi, että mikä tämä on, niin, että Jeesus meillä voi, niin, jumalainen, mitä nämä on ja ketä nämä on, ja niin, pelastaa niin, tällaisesta, että mäkin olen niin syntinen, että no, anta niin olla. Ja, mutta sitten mä mietin, että mä kysyin niitä raittina, mutta mä tulin kotiin sitten ja mä asutin tuossa Syrjänkalvolla ja tää papissa on tässä ihan viaksi, ei ole mitään tietoa tästäkään paikasta. Ja, anna olla ja kaunis vaimoni Merja muistaa sen, että siinä alkoi taas mulla alkoholin käyttö ja mä aika paljon on koneella ja sitten mä siellä rupesin etsiä Kyösti Erkin korpia. Mä kuuntelin sen saarnoja ja mä olin humalassa ja mä olin siellä suurin piirtein hallin ja olisi Jumala, että sekin pelastaa niitä mut tässä, että joo ja niin poispäin. Mutta sit se jäi ja mä vieläkin itse asiassa alkoi mun koneella ja se mun olo taas paheni ja paheni, että mä oon käynyt A-klinikalla täällä säännöllisesti hoidossa siitä asti, kun mä muutin tänne 2008 tuossa keväällä, niin kesällä alkoi siitä se hoito. Ja sitten koitti vuosivaihto 2010 ja mulla oli ollut mun terapeuttini kanssa ja jotain asioita, mä muistan, että se oli puolelta raskausista ja tällä ja kaikkea tällaista ja niin poispäin. Ja oli helmikuun edespäivä ja mä marssin sinne ja siinä sitten oli niinku vaihtoehtona, että mä olin niin huonossa apessa taas, että nyt on Moisio lähtö, että mun pää ei yksinkertaisesti kestä, että ei niinkö kestä. No nyt mä ja mä sanoin jotenkin, että se on Jumalan johdatusta täysin jotenkin, että mä olen tänne Mikkeliin tullut ja täällä tullut uskoa ja se tapahtui A-klinikalla 4. päivä helmikuuta, niin kuin mä sanoin vuosi sitten 2010. Ja Jumala toimi siinä tapauksessa.
hallissa Mirva-voimien kautta. Ja hän kysyi, että rukoillaanko me? No minä sanoin, että rukoillaan. No minä rukoiltiin siinä ja sitten tuntuuko missään. Ja kyllä tässä nyt jotain tuntuu, mä olen vähän hämillä. Ja se oli torstai päivä vielä. Ja sitten se hän soittaa ihan puhelun, että halusit sinne tavallisen henkilön. Mä sanoin, että kai se nyt tässä samassa ilmassa sitten menee. No sitten se soitti ja sitten sanoi, että mene siihen ja just tiesin, että sain sitten tänne ja löysin tämän valiksen oleen, että siihen tulee joku sinttu. No minä sitten rämmin siitä siihen ja mä odottelin siinä ja röökiin vetäviin ikään ja katselin, että sieltä teemme, että onkohan tuolla muuma se. Se tuli siihen ystävälle sitten ja tervehti ja en muista oikein, kun olin niin hämillään kaikesta ja pelotti ja jännitti risti tässä olesta, mitä mä täällä tein. Mennin tuonne alakertaan ja juteltiin lisää ja rukoiltiin ja kaikkea niin vastaavaa. Ja mä menin niin enemmän vaan pökäryksiin, en mä mitään ymmärtänyt. Sitten oli starttiryhmä sen perään ja siinä sitä sitten oltiin ja oli niin aika mennä kotiin. Ja mä siinä matkalla mietin ja ihmettelin ja sitten mä niin totesin sen vaimolle, että se on semmoinen homma, että mä oon tullut niin uskoon. Yes. Se katsoi mua aika hitaasti ja mun mielestä mä oon itsekään ollut oma itteni. Musta tuntuu, että mä oon käynyt jossain kadun kulmalla ja vetänyt tosiaan jotain muuta. No ei siinä mitään. Siinä alkoi sitten mun säännöllinen käynti täällä vapaakirkossa ja mä tulin kotiin ja toi katton siis kaunis vaimoni Merja, joka on kiitänyt. Jumalalle kiitos, että on jaksanut ne käyttövuodet ja niitä oli siellä. Niin se oikeasti luuli, se kysyikin multa, että mitä sä oot ottaa. No, en minä mitään ottanut. Ja sitten mä olin ollut sellaiset kuukauden päivät siinä uskossa, niin mä vieläkin siinä oli niitä omia vaikutuksia muuten epäröjä oli. Ja mä muistan, kun Sintu otti mun yhteyttä, että lähtökö Tuomion kirkkoon, että se on tämmöinen, se tekstasi sinulle, että siellä on kirkko jalkoilla puhumassa ja siellä on rukouspalvelu. No mä kai suunnittelin, että mietin sitä, että menkö nyt sitten samaan syssyyn. Me sovittiin, että oli hyvissä ajoissa siellä kirkoilla niitä päällit. Mä en nyt muista, kerran kaikki siellä oli, että sitä ei niin välikään. Ja tämä on sillä tietysti väliä hieman asia, että oli. Että sitten mentiin sinne eturiviin. Se sanoi, että mennään eturiviin. Mä en oikein ymmärtänyt, että minkä näkin näkee eturiviin. Kyllä mä nyt olen selvinnyt, että sitten miksi on se tulee tässä silmiin. Sitten kun rupesi, oli se puhe siellä puhumassa ja muistan, että rupesi sitä rukouspalvelua lähemmin. Niin Sinttu puiskasi mulle, että oli jotenkin näin, että sitten oli nyt alkaa sellainen rukouspalvelu, kun me istuttiin neljännessä penkkeryksessä juu. Että sen eteen voi mennä, että jos haluatte tuntua siltä, niin meitä lyhyt rukous. Mä ajattelin. Sitten se sanoi, että älä sit ihmettele, että siellä saattaa niinku kaatua. Mä olin silleen, että hei voi, että höperää mummoa. No kumminkin mä mietin, mä muistan vielä teille 11 sanaa ja mä en tästä niitä sanota. Oli vaimaa nyt, menkö nyt, että antaa mennä, että onkaan parempi kuin kännissä. No, siinä rupesi menee porukkaa sinne eteen ja niin poispäin. Ja sitten mä kattelin, kun se meni ja oli siinä kertoneet aiheita ja juttuja, mitä kukin ja mä ajattelin, että ei todennakaan. No sit siinä toi 304 kutsattaa, niin mä mielen terveetän nauruja, että tää on niinku sovittu juttu, että siellä on maksettu joku muutama euro tai jotain vastaavaa tai tällaista. Ja mitä sit siellä kutsattelin ja siinä pahemmin sen, kun en puhuttu mitään. Ja nyt tuli toinen ja kolmas penkkeri vielä, rupesi meidän penkkeriä niin lähemmin. Niin rupesin hikoilemaan ja tärisee ja sydän hakkas. Mä en vieläkään tiedä, että missä se niin johtuu. Ja mulla oli vaan pakko mennä sinne. Ja no mä menin ja sitten tuli se mun vuoro sinne. Sitten mä sanoin sille ne 11 sanaa. Sitten toisen käden tohon ja toisen tohon. Ja mä olin oikein silleen harrastanut
Kaijasuomat, se ei nyt liity tähän, kentällä piti olla kova ja mä olin kävelevä aikapommi siellä, ikävä kyllä, mutta näin mä ajasin siitä, että en mä tästä mihinkään. Ja se pisti kädet tähän ja tähän, minä sain sen loppua, niin tuntui vaan silleen, että jalat niin kuin katosi tosta ja meni makaroni siellä. Seuraavaksi on niin kuin Lahtialla sitten, näin selällä. Suoraan sanottuna katolla on kädet ristissä. Mä olin, ei hyvä näin, kun mä katselin ympärillä, että ei mua hävettynä, en mä pitänyt mitään, mä hyppäsin ja mä katselin ja mä kiivuin, että mitä tää on ja tää on ja jotain me siinä puhuttiin ja oltiin ja mä lähdin kotiin ajelemaan ja mä leijun, mä olisin sanonut myös senkin, mä voin sanoa, että haluan työn, niin voi lähinnä täyttyä niin poispäin kotiin. Silloin jos viimeistään ne meren katsoo, että nyt se on niin kuin lopullisesti se on. Että se oli semmoinen niin kuin jysäys, että mä sanon, yksikään alkoholiannos, huumeannos, pilleri, ei mikään vastaava ole antanut semmoista olotilaa. Ei mikään. Sitä kesti ja oli ja niin poispäin tuntumaan, että leviä meni. Sitten meri katseli, että nyt on niin kuin paras ainakin tehdä jotain. Sitten mä varalaisin sen sintunpuolella ja sekin on sit, siinä se iskuu ja uskossa on ja niin poispäin, että olihan mun sitten toivottavasti ollut omia vaikeuksia ja sun muita, mutta mä sanon, olen huomannut sen ja tiedän paljon kaupit ja uskovaisin muita ja lukenut kirjoja. Jotkut vapautuu kerrallaan, mutta mulla oli jostain kumman syystä, kun mä vapautuin eka aineista, sitten alkoholista ja sitten olen vapautunut tupakasta. Voin sanoa, en olisi omalla tahdolla, en todellakaan selvinnyt, en missään nimessä. Pystyn myöntämään sen tässä täysin rehellisesti. Oottakaas nyt. Niin ja sit siinä mä oon miettinyt vielä, mä sanon tähän. Mä oon vieläkään tiedä, mutta se joku päivä mulla selviää. Tää oli sekin, että miksi mä oon nyt tässä todistamassa. Miksi mä jouduin kulkemaan sen 18-19 vuotta niin sitä tietä. Että se on niin maanpäällinen helvetti, että mä en suo sitä pahimmallekaan viholliselle. Se on niin kuin, mä niin haluaisin sen enempää puhua, mutta se on, niin kuin, se on aivan, niin kuin, aivan kamalaa, se on helvetti. Että okei, tuli mieleen yksi asia, näin ylpeyden asioita, mutta mä meinasin kerran vahingossa, olin amfetamiinilaskuissa, mulla oli yleensä ase mukana, mä olin silloin mennyt vanhemmille yleensä. Ja jostain kumman syystä, mä satsahin, että oikein sovi. Mä pistin näin, big, siinä se äiti, mulla ei ollut panokset piipossa. Äiti kaavistui siitä. Me ollaan keskusteltu yhteyttä läpi, mutta siinäkin oli joku. Et mä jouduin niin pohjalla sitten, että alussa oltiin ja mentiin. Mä olin koritan, mä painoin alle 60 kiloa. Mä olin sopi naisten 27 tuuman farkut. Mä menin tuolla metiköissä uppo päässä yöllä aseen kanssa, hyppelin pitkin ojia, rasahti, mä ammoin sinne päin. Okei. Okay. Se siitä. Ja nyt en ettei kiitosaiheisiin, mä oon sanonutkin just siis se ylipäätänsä mä oon hengissä ja tällä järjellä varustettu. Ja sitten se, sitä en ettei lääkäri, sitä en ettei minäkin. Mä tunnen niin paljon ihmisiä ja kun mä en osaa prosenttia, jos on tarkkaa prosenttimäärää sanoa, mutta se oli 90, että kellä on joku niin sanottu ammattitauti, no hepatiitteja tai HIViä, että mä en saanut mitään tautia. Tuona aikana. Kiitos Jeesus. Niin, ja sitten katsotaan, että onko täällä, mitäs mulla sitten oli. Niin ja sitten, justiinsa tosiaan, niin mä vielä haluan suuresti kiittää, niin kuin, että mun mielestä mä en olisi siinä, suurin kiitos. Totta kai minä Jumalakin ja Jumala on toiminut jotenkin rakkaan vaimoni Merjan kautta, että ilman häntäkään minä en olisi tässä puhumassa, jossa ei olisi tosiaan jaksanut sitä kaikkea mahdollista sitä helvettiä, mitä niin se oli, että siitä mä haluan kiittää. Ja
tässä on vieläkin vähän paineessa, mutta ei se mitään. Mutta minkä takia mä haluan nyt tulla todistamaan se, että mua ei tule niin harvoin näkymään, ehkä kerran kuussa, jos sitäkään. Että mä oon pitkän aikaa miettinyt sitä ja käynyt läpi, kun mulle tulee niin sellainen tunne, että haluan oppia tulkitsemaan tätä niin paremmin. Ja mitä tämä saanut sanoi, että mitä tänne on niin kirjoitettu. Ja kasvaa hengellisesti ja jonain päivänä mahdollisesti auttaa ihmisiä, joilla on päihdeongelma, on ollut elänyt rikollista, on ollut linnassa ja niin edelleen. Eli huomenna 2 viikon päästä mä aloitan Raamattukoulun historiamekkäyskoulun tuolla Suomen teologisessa opistossa Santalassa. Annan kuperassa. Se loppuu 31.5. ja se on sitten joka päivä, se on vain tämä. Ja minä katson, mihin kaikki tuleman johtaa ja mitä sen vuoden jälkeen niin kuin tapahtuu. Mitä sen vuoden jälkeen sitten niin kuin tapahtuu. No, en mä tiedä. Nyt tuli sellainen asia, että en mä tarvitse enempää nyt niin kuin kerkeä. Niin tässä rupeaa asioita niin kuin jakamaan. Sano vaan sen, että edelleen, että tässä ollaan ja näillä vielä mennään. Ja haluaisin ilmoittaa, että ei tarvitse kenenkään ihmetellä, jos joku on kiinnostanut, kun musta ei sattu jopa pitämään, että missä minä menen. Siellä minä kiitos kaikille, että jaksoitte kuunnella ja haluan tähän loppuun vielä sanoa, että tämä menee ihan suoraan sitten, en mä edes muista mitä kaikkea mä oon puhunut, mutta mulla ei ole mikään vappunaamari päällä, mä oon puhunut totta, joka sana niin pitää ja ollut oma itseni ja se joku haluaa joku peivättää mua kierron tästä, en voi mitään, haluaa kaupan kuulla puhukoon. Että sieltä se löytyy sitten YouTubestakin, että sieltä saat pistää kaverikin kattaa. Että ei mua poleksi. Mutta kiitos, että jaksoitte vaan. Ja kaikille silmät tuolla viulasta. Tässä kun tuli todistettua se, että Jeesus tekee hyvää ihmisen elämässä.